No niin, kuvata niin. Siinä on pikku nousu. Tässä on ensimmäinen yrittäjä. Vielä vähemmän yrittää. Mä en pääty. Katsotaan nyt, sieltä lähtee sitten. No kyllä sitä on varmaan pyöritty tätä reittiä monta kertaa. No hyvä. Tää on kuulemma loiventunut. Näetkö se mitään? Siitä. Heppo. Se on kuitenkin tuli. Se on niinku... Ylipisteitä ei jaeta täällä. Joo, ei sitä Vissiin siinä kannattaisi olla, että etupäin saatana uppoista. Ja toi pompottaa etupäin. Joo. Aika pian toi Defender täältä. Tää on niinku paikka sinällään, niin se on ihan kiva, kun tänne on vähän tuulemista, ja tässä on ihan maissa. Ai vittu. Noin nakkaasti, että semmonen kossumättä. Joo, katsotaan. Kun ekas yrittää tulla ylöspäin.